No niin, me tultiin tänne Valliuksen Petri ja moikka. Jäätävän isot tervehdykset, rakkaat katsojat ja ystävät. Tässä olisi vähän tavarata, mitä mä en tarvi. Tulee hyvää käyttöä, niin vähän työkalua ja vanhaa akkukonetta, niin saa tosta esittele sää. Tämä oli siis aivan jäätävän iso yllätys meikäläiselle. Me tässä pikkusen jo kuvattiin toisella kameralla. Ja siis kuvitelkaa, täysin uusi työkalusarja. Siis täällä on kaikki justiin niin kuin, mitä meikäläinen tarvittoo. Elikkä justiin kun hyppää autolla ja lähtee johonkin reissuun, niin pavot. Täällähän ne on. Mersu leviää aina silloin tällöin tien päälle, niin on hyvä nikkaroida tällä sarjalla. Pajavasara mulla on aina mukana, niin se on hyvä. Joo. Ja sitten tällaiset renkaat, 15 tuuman karkeat maastokuvioiset, aivan huippusetti. Siis tää käy esimerkiksi Transitiin, Sammal Transformer Saab-projektiin. Niin. Ja sitten täällä tuli kissoille, kattokaa kissoille, ratteja. Täällä on kaiken näköistä, täällä on ehkä... Yksi on Cadillac ja... Ja tämä. Tää on hienon värinen. Ja toi, niin kuin toi ratin suojus, se on sitä 70-luvulla. Se on sitä aitoa. Näitä kuluu ja katkee ja hajoaa. Saa sorvata menemään. Kyllä. Ja sitten täällä oli hanskoja, työhanskoja ja sitten täällä oli parit hitsauspuput täällä oli. Elikkä erittäin tarpeeseen. Kiitos. On kerran on mennyt niinku kipinä, kun on auton alla ollut, on mennyt korvaan. Ja rouva kerran sitä pari kuukautta, kun paikkaa niin kun se niinku alkoi mätiä oikein. Kun se melkein meni korvan lehdestä lämmittää, kun on mennyt lunssi tippu. Joo. Tai että se vyö itselleni. Niin kyllä että tuli kiire, niin eka oli nokka kipeä, kun meni niin kuin lunssi, niin totta kai hän sitä hypähtää ylöspäin ja sitä auton pohja on siinä. Niin joo. On detroottilainen, niin se kolahtaa aika kivasti. Niin joo, siinä. Aika paha. Ja tultiin vauhilla pois. Aika paha. Mutta se on hyvä, että tässä on nyt sulle jotain hyötyä näihin projekteihin. Siis joo, ehdottomasti on. Ja täällä pylväsporakone. Meikäläisellä on tuolla pylväsporakone, mutta siinä on pikkusen vikaa ja sen takia mä en ole sitä kauheasti käyttänytkään. Ja tässä oli nyt ilmeisesti niin, että tämä on muuten toimiva, mutta tämä istukasta on yksi pala lähtenyt tuolta, niin yksi pistetään fiksinkiin ja aivan huippuhomma. Pistetään se lyöntiin ja saadaan pora käyttöön. Ja sitten täällä oli tällainen erikoissetti täällä. Täällä on Mersun webasto. Tätä täytyy hieman tutkia myöhemmin, että saataisiko tämä vähän pelittämähän. Sitten täällä oli aivan huippusetti ja täällä oli, kuulkaa, akkuporakoneita. Täällä on, akut on hieman heikkoja, mutta katsotaan, jos niitä saataisiin vähän fiksinkiin. Ja nämä on oikein kunnon laatuvehkeitä, näissä on oikein painosta, huomaa heti. Tää on ainakin todistettavasti täysin kunnossa. Se onkin semmonen halapis homma ja se on ollut tallin toimistossa. No niin. Täällä on lisää, näissä on oikein kyllä huomaa, että laatu on. Iskevä tuo porakone, niin toi vie tuolla metalliposilla noin. Joo. Ja tässä oli tällainen vehje, mikä meikäläisellä ei ole koskaan ollut, mutta on haaveillut tätä ja nyt se on. Nimittäin akkurälläkkä. Tää on aivan järkyttävän mahtava. Varsinkin jos mahtaa mennä esimerkiksi johonkin naapuriin, on asiaa silloin kun naapuri ei ole paikalla, vaikka on sovittu näin, niin pääsee menemään ovesta sisälle helposti ja tässä äläkää nyt, se oli vitsi. Niin sitten, porakone, kattokaa! Siis näet on nimittäin, just meikäläisellä meni porakone hajalle, tuolla puuhasteltiin tuolla Valliuksen varaosakeskuksessa ja tämä tulo tarpeeseen. Tämä on ihan normaali sähköversio, mutta jes. Sitten puukkosaha ja sekin on akkukäyttöinen.
erittäin kätevä olisi ollut silloin just tämmönen akkukäyttöinen, kun mä leikkasin tuota Sammalsaappi-projektia Transformerin ummelia varten, niin leikkasin sitä koria irti, niin tää olisi ollut silloin tosi kätevä. Se olisi ollut siinä tosi hyvä. Että nyt täytyy melkein tehdä uusiksi se projekti, että saa jostakin korin. Sitten toki täällä on akut löytyy kaikkiin. Täytyy näitä vähän elvytellä ja laturit löytyy. Täytyy pikkusen tutkia ja tuota niin pikkusen katsoa miten saadaan vähän elpymään kalustoa. Aivan huippuhomma kyllä, täytyy sanoa. En olisi uskonut, että tästä tulee tällainen päivä. Ja tää oli niin yllättävää, tää oli erittäin mahtava homma, että sattui vielä aikataulut näin hyvin kohdallensa. Että tuota niin pystyttiin olemaan paikalla ja äkkiähän tänne ajaa ton 300 kilsaa ja se on mukava, pääsee vähän tuulettua muualta kuin kotoa tai sairaalasta, mitä on ollut tää kesä meikäläisellä. Niin. Ja sit kuitenkin kun pentuna täällä näillä nurkilla on pyörinyt ja häijyyly, niin tää on vähän kuin kotiansa tuli. Niin. Se on. Itellä tulee hyvä mieli, kun pystyy jeesaa ja noita, kun mä en niitä tarvi. Ja mä oon vähentänyt autoja, lähti 5-3 vania, 1 rysleri ja mikä se viimeksi lähti, Seatti vielä, niin jäi mulle vielä tota Rinteri ja 2000 vuosimallin Sevyvani ja on siellä vielä se Fleetsidein raato ja sitten Superraatokin on vielä ja sitten asuntoauto, semmoinen projekti ja onhan niitä vielä ja veneitä taitaa olla 4. Mutta kyllähän siinä on vielä. Mutta kun mä laskin silloin muutama kuukausi sitten, että oli 17 autoa, 4 venettä, 2 mönkkäriä, 2 asuntovaunua. Ja silloin, että nyt on vähän pitää. Joo, kyllä. Aina lähtee vähän toi keräilyn mopo käsistä. Joo. Voi vitsi. Mutta ei mitään, niin me päätetään täältä Demajoen suunnalta, niin me jatketaan Petrin kanssa muuta hääräämistä. Niin aivan jäätävät kiitokset teidän koko ryhmälle, jotka tulitte tänne 300 kilometrin päähän. Jes. Jep, moi. Moi.